Tämän viikon jaksossa energialähettiläs Pentti Itkonen suuntaa Norjaan. Kohteessa on vastassa vettä, voimaa ja erittäin vaativa haaste. This looks like a really, really bad idea. Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljellä. Hei! Ja tervetuloa Norjan kuningaskuntaan. Täältä löytyy vuoria, vuoneja ja vesiputouksia. Öljy- ja kaasuvarannot Pohjanmerellä tekee Norjasta maailman neljänneksi suurimman öljy- ja kaasun tuottajan Lähi-idän ulkopuolella. Lisäksi Norjassa 98% sähköstä tuotetaan vesivoimalla. Voisi siis kuvitella, että Norjalla on nämä energia-asiat hallussa ihan omasta takaa. Kuitenkin vaasalaisen Veon toimistolla puhelin pirisee ja heidän puoleen käännytään yhä uudestaan ja uudestaan. Me ollaan tää selvittämässä, että miksi. Oh, welcome to Norway. Thanks, thanks. I want to really warm. I heard that Veo is one of the largest companies in hydropower in Norway. That's about right. We have the last 15 years delivered more than 50 projects in Norway, and the last years have been very successful. In the hydropower and substation department, it works more than 60 persons. Oh, that's a lot. Yes. Saadakseni vähän selkeämmän kuvan, mistä Veon toiminnassa on kysymys, mä oon nyt matkalla Kongsvingeriin, joka sijaitsee tunnin ajomatkan päässä Oslosta. Terve, energialähettiläs Pentti. Terve, Björksug Håkan. Tervetuloa tänne Kongsvingeriin. Mennään katsoa voimalaitosta. Hienoa. Yes. Mikä Veon osuus tässä projektissa tarkalleen oli? Tässä on ollut yksi vanha laitos, mihin ollaan toimitettu uusi sähkötys- ja automaatiojärjestelmä. Ja myöskin tähän on rakennettu tähän viereen ihan uusi laitos myöskin, johonkin ollaan kanssa toimitettu uusi sähkötys- ja automaatiojärjestelmä. Aha, eli meillä on siis vanha ja myös sitten kokonaan uusi laitos. Joo, kyllä. Tämä on aika iso paikka. Kuinka suurista tehoista me puhutaan? Se vanha kone oli 20 megawattia ja sitten se uusi on 25 megawattia. No niin. Aika isot. Joo, eli se on lähes, tai se on ylituplannut. Se on ylituplantunut, kyllä. No. Kyllä. Hans, du har jobbat här för en lång tid. Kan du berätta om någonting har ändrat efter moderniseringen? Ja, det är klart att det är ju väldigt stor skillnad. For det gamle kontrollanlegget som lå litt lenger ned i stasjonen her, det var jo et konvensjonelt relé- og kontaktutstyrt anlegg. Og nå er det jo blitt helautomatisert og datastyrt. Så for oss som jobber her, så har det blitt en helt annen verden. Vi har full overvåking av hele anlegget, temperaturer, oljetrykk, etc. Får vi forvarselsignaler, så setter vi inn tiltak før aggregatene går til stopp. Vi har god styring på vannmengden. Lykestyringer optimaliserer produksjonen på det viset. Så jeg ser bare fordeler med et moderne anlegg som dette. Ok, no miten sitten tämmöinen tilanne, että on joku historian suurin tulva ja samaan aikaan molemmat koneet lakkaa syystä tai toisesta niin toimimasta, niin miten te sellaisen tilanteen hoidatte? Eli pintasäätäjä katsoo sen vesimäärän koneiden läpi ja sitten kun tulee pysäytys, niin se ohjaa sen saman vesimäärän luukkuja läpi mahdollisimman nopeasti. Vau, ja siis tämä kaikki on niin kuin teidän automaatio? Kyllä, näin on.
Täältä Oslon läheltä löytyy myös Hvittingfossin voimalaitos, joka on otettu käyttöön vuonna 1920. Tämä on valtava hieno arvokas rakennus, mutta tämä laitekanta rupeaa auttamattomasti jo vanhentumaan. Just tämmöisiä paikkoja Veo modernisoi. Mulle on ollut äärimmäisen tärkeä huomata, kuinka haastavaa voi olla toimittaa vesivoimalalle aivot. Olla tehokas on yksi juttu, mutta on myös äärimmäisen tärkeää olla luotettava. Näiden vesivoimaloiden pitää toimia, vaikka olisi valtavat kevättulvat tai vaikka tulisi kokonaan sähkökatkos. Se sähkö pitää saada ihmisille ja nämä valtavat vesimassat pitää handlata turvallisesti. Ja tämä on just sitä juttua, mitä Veo tekee. Oli mahtavaa käydä vesivoimalalla eilen. Mitä mä tajusin siellä reissussa on, että vaikka Norjassa on paljon vesivoimaa, niin laitekanta ja niin kuin ne voimalat itsessään aika vanhoja. Ja Veolla on paljon osaamista siihen, miten niitä voidaan modernisoida. En tarkoittaa, että niistä tulee tehokkaampia ja yksinkertaisesti parempia. Nyt mä oon täällä junassa matkalla jonnekin Oslossa ja mä en tiedä yhtään minne. So, Victor, what is this all about? Where are we going? We thought that well, when you're seeing the hydropower plant, you could see something else of Oslo and Norway. So I'm bringing you up to the hill of Oslo, to Holmenkollen. Over here. Oh. So Pentti, now we are up on the ski jump, on the top. Have a look. Oh wow, are you kidding me? What's going on here? This is the small adventure we have for you. So this is the zip line. You are going downwards in 60 kilometers an hour, 400 meters down. How does it sound? Oh yeah, I didn't sign up for this. Yeah, you did. So let's try it out. This looks like a really, really bad idea. Oh, but good luck on your mission. Okay, everybody, 3, 2, 1, go! Norjan viikko rupeaa olemaan paketissa. Kaikki uusi ja yllättävää ei aina mahu näille meidän videoille, mutta käyppä Energy Vaasan Twitterissä tai Facebookissa, mistä löytyy paljon lisämatskua. Voit käydä vaikka kommentoimassa, että mitä tykkäät näistä meidän videoista. Meillä on vielä 8 videoa jäljellä. Seuraavasta viikosta tulee aivan mieletön myös. Vapisen ihmiset ottaa mut vastaan. New Yorkissa on luvannut näyttää mulle jotain ihan mega jännittävää. Mutta Atlantin taakse on pitkä matka, ja mun mielestä pitäisi ehdottomasti lähteä jo kauhomaan kohti kohdetta. Hetkinen, mitä täällä nyt tapahtuu?